sattuu, että pysytään hengissä. Aika optimistinen idea kyllä, että niinku tankki täyteen, että ne... Kertokaapa, koska bensa on päässyt loppuun kesken. Justiin menisin sanoa, että monestiko se on niinku loppunut, että kyllä se on yleensä se matka loppunut jotain muuta. Oi. Jaha. Wow. Tulee hiekkatieni vasemmalle, seuraa sitä. Koska johonkin tähän näkeekö tästä jo kohta? Tuolla näkyy jo talo. Siinähän se. Turossa ajan päällä. Ai.